Nada, ¡Apua! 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 ¡Yeah! ¡Nyt menee! Mä en mukaan käyttää shieldi. Mitä, eikö se kuole? Nyt kuoli. Mä en mukaan käyttää shieldi ite. Tuu Henkkaa! Kuolis! Hyvä! Siellä on toinen, se rakentaa siellä. Joo, mennäkö vastaan? Joo. Tuolla se. Yrittää se nyhjätä. Vastaan. Taas rakenna. Vittu! Mä oon ihan kuseessa! Vittu, mut ammuttiin! Henkka, pystytkö sä auttaa? Tappakaa se, Ikla! Tappakaa se, tulee sieltä allalta! Tulee allalta! Tulee allalta! Tulee allalta, näettekö te sen? Mä tuun teitä kohti. Auttakaa! Et mun kannattaa mennä tuota ympyrää kohti varmaan. Eikö kannata mennä? Mä menen ympyrää kohti, koska mä kuolen muutenkin. Täällä minun luonnako? Ei! Ei! Hyvä Henkka! Yeah. Hyvä Henkka! Mitä menee meesä paljon nopeampaa? Lähenkaa. Ura jumaliste! Yes. Tää... Mulla ei oo mitään. Mä ammun sitä täältä ikkunasta. Mulla ei oo mitään, mä vaan juoksen. Koska mua ammutaan. Yes, knockdown, knockdown. Yes. Voi vittu, mä en kerinyt tappaa sitä. Apua! Vittu, paskakäyttöliittymä, lapsellinen paska. Mä oon piilossa sitä, se ei nää mua, mä oon nurkassa. Okei, okay. Hyvä. Onko henki pois? Hyvä. Näyttäkö? Pitää vähän katsoa myös pohjoiseen, koska sieltä voi tulla muualta kartasta tänne alueelle tyyppiä. Tuolla on nimittäin rakennettu tuolla. Minne? Minne me mennään? Tänne voi keskelle. Ei kun meidän pitää saa vähän korkeuttaa. Tänä. Me on pakko kyllä nyt. Mä en osaa ajaa, mä tuun kyytiin. Mä ajan omaa. Noniin. Pääsiköhän tällä joen yli? Kokeilla. Hyvä! Mäpä teen tähän mulle tehtävä. Jos mä ei mä asu! Tuolta ylältä. Henrin lähelle. Hyvä. No! Tulee! Oi helvetti, mä oon taas jumissa. Hyvä. Missä te ootte pitämässä hauskaa ilman mua? Missä? Oi! Woohoo! Noi, ei, mulla oli täynnä. Tuossa on vihollinen. Missä? Täällä, toisessa talossa. Oi vittu. Mama! Hyvä te! Kuoliko se? Kukka ei näe mun. Vittu, ammutaan! Ammutaan! En tiedä mistä suunnasta. Apua! Yes! Vittu jee! Kaks! Perse mä kuolin! Henri, tuu auttaa taas Irallia! Apua! Tuolla
vaan mennä vittu! Takanisiralli! Takanisiralli! Hihi! Mä? Missä? Yes! Hyvä me! Mä tuun sinne! Siltiä sulle! Mulla on nyt joku silti. Täällä on lisää. Jos tuo haluaa. Yllällä on joku, yllällä on joku! Ampuu! Missä? Missä yllällä? Missä Henri? Koko! Missä? Hyvä! Vitsi mä saan. Ei! Oi oi oi! Missä? Missä? Minä oon se! Tarvitse! Olin! Jäi! Yes! Nyt vittu äkkiä, jos löydätte pandakkeja tai hiiliä tai jotakin, niin tänne. Tuokaa mulle. Mulla on 7 helttiä. Pelottaa taas. Mä ootan täällä teitä, Jouko. Ei mullakaan. Oi, ei, tää oli paska. Tää oli ihan superpaska. Mulla ei oo asetta. En mä voi jäädä tänne oottelemaan. Ei vittu, tulee kohti, tulee kohti, tulee! Helvetti, mikä ase tämä on, saatana! Mä tuun sinne päin. Mä hyvä! Tuun. Apua! Vittu mikä ohjaus! Saatana! Hyvä! Kuoliko? Nyt kuoli. Yes. Oliko täällä muita? Ei. Ei oo näkynyt. Vittu. Pelottaa. Mä vaan ootan. Henri on paljon ohjaamme. Oi, nyt joku osuu minun. Nää on selvästi parempia, kuulkaas. Ei nyt ihan. Hyvä Henri. Yes. Missä se tois elämää? Missä se Henri ampuu? Aha. Mikä se on? Oi perse, mua ammutaan. Sillalla. En mä osaa. Nyt en osaa. Oi vittu nyt! Jee! Yeah. Oliko siellä muita? Oliko vielä muita? Oi, ei voi mitään sulle. Mulla on hiiliä kuitenkin vähän se. Täällä on joku! Tapaa se. Jee! Yeah! Headshots! Vittu! Headshotilla! Mistä ne on tulos? Vittuko näkyy vaan lunta? Missä taas meette? Ollaanko me alueella? Ei. Ei.